Tampereen Tammelan tori kesäkuun kolmantena päivänä, kello on noin 10 vaille aamu 6 täällä. Muun muassa perunoiden vihannesten myyjät ovat valmistumassa päiväänsä ja sitten grillikioskin kahvila. Siellä on runsaasti väkeä ja sitten torikahvila on hahmottomassa kahvikeidas. Tänään ilmeisesti ilman tämmöistä telttaa tämmöisenä avoimena versiona kesäisenä on hahmottumassa tänne torille. Aamu on kesäisenä. Valinnut aurinko on noussut. Tästä päivästä on tulossa lämmin ja mehelteinen.